on kyllästynyt paperilappuihin kirjoitettuihin ohjeisiin ja ne ovat yleensä aina hukassa. Ja sitten ei edes muista, mitä kaikkia kivoja ohjeita on tallentanut. No, päätin sitten tehdä iteni varten ohjeita tänne tuubiin muistiin. Videot on minun kuvaamia ja puhe on oma, joka liimataan videon päälle jälkikäteen. Ihan käytännön syistä. Mainittakoon tässä heti alkuunsa, että teen nämä videot itteni varten, niin ohjeet ja puheekin on sitten sen mukaisia. Yritän tehdä kaiken lyhyesti ja ytimekkäästi. Toivottavasti nämä videot palvelee myös sinua. Olen käsityöharrastelija, en siis tee tätä ammatikseni. Olen taas löytänyt mukavan resorikuvioinnin ja itse asiassa tämä on ollut kyllä mulla käytössäkin. Mutta jostain syystä en ole saanut videoitua sitä. Niin videointi onnistunut jotenkin, niin tässä se sitten on. En tiedä, onko tällä joku nimi. Jos tiedät nimen, niin laitatko vaikka kommentin videon jälkeen, niin saan lisättyä sen tuohon videon otsikkoon. Tää resori on 2 jaollinen, ei mitään sen ihmeempää. Eli tehdään pelkästään oikein nurin neuletta. Toki voi tätä tehdä vaikka 2 oikein 1 nurin tekniikalla. Ihan kiva siitä varmaan silloinkin tulee. Tämä on todella helppo neuloa. Oikea silmukka neulotaan takalangan kautta ja nurja silmukka neulotaan niin kuin normaalistikin neulotaan. Minulla on tapana nostaa nurjaa silmukkaa neulottaessa lanka tuohon puiko eteen ja neuloa se siitä. Sitä kai kutsutaan helpoksi nurjaksi. Itse asiassa se on tapa, millä minä olen joskus sen aikoinaan oppinutkin, että en muita tapoja edes tiedä. Eli todella helppo resori.